KIA. UAV set on standby. Be advised. Joo, miltä tuntuu? Kolme pelaajaa saa yli 20 tappoa. Loput on 3 tappoa. Voi jumalauta. Prä, prä, prä. Kring. Ne vittu! Drux Bob Scar. Huppista. Vasta ne maksaa verran 60. Arvaa mitä mun kello näyttää koko aika. Hainuun. Kyllä. Mä sain quadfeedin! Sitten. Oi vittu! Suuri, mutta joo. Vittu heitin kyllä tyydellä se melkein telkkaria. Kato kää! 3 tai 4 jätkää kilkemistä. Kato, kato! Vitsi mitkä blade! Nyt kringettää! Nyt kringettää! That one hurt our reputation. Pop and smoke. Tää, kato. Mitä vittua? Mitä? Mihin?